Petteri Pennanen, mitä kuuluu? Kiitos, tosi hyvä. Kausi alkaa pitkän talven jälkeen taas. Sä oot nyt ottanut ajankohtaisia aiheita somessa kantaa ja vähän tota Petteri-nimi kaimaan niin kuin mediakäyttäytymiseen. Mitä mieltä sä oot, pitääks pelaajien oikeasti uskaltaa olla omi itseään ja oikeasti osoittaa sitä turhautumistaan, jos joku asia harmittaa? No, tuossa on tietysti aina kaksi puolta, että sanotaan näin, että jos turhautumista liikaa näyttää ja varsinkin väärin sanoin, niin se ei ikinä varmasti palvele sitä joukkuetta, mutta mun mielestä siihen pitäisi kumminkin enemmän pyrkiä, että pystytään olemaan omia itseämme, koska ihmisiä myökin kaikki ollaan ja mun mielestä se on hienoa, että rehellisesti myös sanotaan mielipide, mutta totta kai siinä pitää aina muistaa se, että siinä on kumminkin yksi jäsen vaan joukkueesta, että siinä ei tavallaan voi ajatella pelkästään vaan sitä omaa, koska siinä on aina myös muitakin, ketkä on samassa tilanteessa ja ei välttämättä saa pelata. Tai oli se syy mikä vaan, että kaikki karkit emme ikinä niin kuin tasan tuota kilpaurheilussa, mutta mun mielestä siihen pitäisi enemmän pyrkiä kumminkin, että ihmisillä pitäisi olla oma mielipide ja omat näkemykset asiasta ja uskaltaa myös tuoda ilmi niitä. Ja turhautuminenkin on ihan sallittavaa, koska tässä kuitenkin pelataan kilpaurheilua. No nimenomaan, että se on niinku itse asiassa hyvin iso osaakin, mikä ei ehkä niin paljon ehkä tuo esille, mutta se on aika monta päivää vuodesta, kun pelaajat ja varmasti valmentajat ja kaikki muutkin katsojista lähtien, niin kokee niinku turhautumista ja paljon tuntemuksia, mitkä ei välttämättä sitten ikinä päädy mihinkään, mutta se on niinku osa tätä lajia ja osa muutenkin urheilua ja elämää, että ne pitää osattua sitten, jos niistä kysytään tai niitä tuo ilmi, niin niissä pitää olla sitten oikea tavallaan tyyli, että sillä ei vahingoita sitä isompaa ryhmää. Turhautumista on helppo ottaa aasisilta siihen, että Kuopion palloseuran talvikausi ei ole ollut välttämättä ennakko-odotusten mukainen. Sä oot itse kokenut KuPSilainen, KuPSin kasvatti, joukkueen kapteeni. Oot kuitenkin ulospäin yksi isoimpia asioita koko seurassa. Miten te kokeneet pelaajat tämmöisessä tilanteessa saatte niinku potkittua sitä muuta jengiä vielä eteenpäin ja luottama siihen, että juttu on ihan hyvä, vaikkei nyt ole tulos tullutkaan? No se on ainut keino uskoa siihen, että jos me nyt oltaisiin liikaa vedetty noiden kapin tulosten perusteella, niin ei tästä niinku todellakaan ainakaan kovin hyvä juttu olisi tulossa. Että se on vaan käytännössä. Ainakin itse olen pyrkinyt siihen, että se joku syy meillä on, miksi me asioita käydään ja mitä me tehdään, että niihin uskotaan ja pyritään oikeasti, että niitä ei vaan tehdä sen takia, että ne täytyy tehdä. Että talvi oli tosi surkea meille tuloksellisesti, että itse ainakin ja varmasti kaikki muutkin meillä halusi voittaa kapin ja ei voitettu yhtään peliä, oliko se nyt viidestä, niin ei se ihan putkeen mennyt, mutta Mutta se on toisaalta myös fakta, että hallipelit on hallipelejä, ne on ihan eri pelejä nyt kun ulkona pelataan. Että se meni huonosti, mutta nyt kun kausi alkaa ja nimenomaan ulkokentillä, niin nyt lähdetään ainakin parantamaan aika paljon siitä. Yksi isompi asia, mikä KuPSissa on tapahtunut tässä viimeisten viikkojen aikaa, että Babacar Diallo on saapunut Kuopioon. Edellisessä tintillään Baba oli KuPSin johtavi pelaaji, oli sun varakapteeni. Miten sä näet, että mikä tekee Babasta johtajaa ja mikä Baban vaikutus tulee olemaan teidän puolustuslinjaan? No kyllä se tulee olemaan iso, ihan väkisin. Se on mun mielestä tosi tärkeä asia tässä tapauksessa, että kun Baban tulo venyy näin myöhään, että Baba tietää tämän sarjan jo valmiiksi, että hän ei tarvitse niin kuin opetella tavallaan uutta, vaikka nyt on eri valmennus ja erilainen tapa tehdä töitä, mutta tietää kumminkin lähtökohtaisesti, minkälainen paikka Kuopio on ja mitä Veikkausliigaa pitää sisällä. Ja sitten Papa tietysti sopii jo ihan pelityyliltään niin kuin tosi hyvin meidän että on aggressiivinen, helkkari hyvä kaksinkamppailussa ja hyvä pallon kanssa. Ja sitten se persona on tosi rauhallinen ja ammattimainen, että kyllä Papa niin kuin en vielä halua niin kuin hirveitä paineita heittää sen niskaan, mutta ihan on se meille tosi iso hankinta ja varmasti niin kuin meillä on aika levotonta ollut ehkä viime kaudella varsinkin puolustuslinjassa, että nollia ei pidetty varmaan kuin ehkä kerran kahdesti koko kaudella ja puolustajat vaihtuu koko ajan. Nyt saadaan ainakin semmoinen jätkä, joka varmasti tekee kaikkensa, että sinne ei yhtään maalia meidän omaan päähän menee. Ja tosi luottavainen olo on nyt niin kuin puolustajista, ketä meillä nyt on. Sitten viimeisenä tietystikin, että minkälaisia ajatuksia sä lähdet kauteen niin henkilökohtaisesti Petteri Pennasena kuin sitten KuPSin kapteenina?
myös aloittaa henkilökohtaisesti, niin aina haluaa parantaa, että viime kaus oli monella tapaa kyllä todella hyvä henkilökohtaisesti, että tehojen puolesta vaikea sanoa, että pystyykö parantamaan, koska rooli on todennäköisesti tänä vuonna ainakin useimmiten vähän erilainen kuin viime vuonna, mikä voi tietysti vähän hankaloittaa niin kuin esim. Maalien tekemistä, mutta ainakin vähintään samanlaisen panoksen haluaa antaa ja kyllä niin kuin mielellään vielä enemmän, että menestytään ja sitten kapteenina ja yhtenä joukkuepelaajana, niin kyllä me halutaan parantaa. Että se, viime vuonna otettiin 2 pistettä enemmän kuin toissa kaudella ja nyt on tietysti eri systeemi ja kaksi kertaa putkeiltu mitalleilla, mutta mä en tiedä, tyydyttääkö se ihan täysin enää nälkää sekkää, että kyllä me halutaan niin kuin enemmän, että katsotaan mihin se riittää, mutta kyllä se, ainakaan mulle se ei enää riitä, että poletaan siinä samalla tasolla ja otetaan mitali OK-kauden jälkeen. Hei, kiitoksia Petteri, oikein paljon tsemppiä kauteen. Kiitos.